Joo. Vittu tää räppääminen on raskasta. Ei, jumalaus. Se on taas normaali päivä, kun saa korvaani näitä riimejä, smoothia niin viileitä. Et väitän, et niillä voi korvata jäitä ja sorvata teidän päitä. Jo voittajaa paikan päällä, olkoon se mä. Se on normaali päivä, kun saan korvaani näitä riimejä, smoothia niin viileitä. Et väitän, et niillä voi korvata jäitä ja sorvata teidän päitä. Jo voittajaa paikan päällä. 18 vuotta siitä, kun mulla oli viimeks normaali päivä. Mut suottako välittää siitä, kun on saamas korvaani näitä kuumia rimejä, smoothia, niin sille äänit kuulee yhtiheään, kun mä syömässä ala-asteella eväitä. Raapi mun päätä, mietin mikä ois paras laini. Samal mut paini ja raapi päätänsä, kun niillä oli täitä. Heittelin läppiä ja murehdin mun ylipainosta samaan aikaan, kun mut yleisurheilija heitteli keihäitä. Pitäski ottaa mallia tuosta, en saa tulosta, vaan tarina siitä, kun läski koitti juosta. Ja nosta täs suosta, kuten lääkäri käski, kun kävin sen luona, mut paremmalt maistu ruoka ja jätski. Nälvin niinku halut, mul valuu kuolla, vaikka kärsin suolatikkuja järsin. Tuntuu, että tähän taitaa kuolla. Ei ihan vielä, ehkä vuonna 3000, kun pöhisi ja totta mukalaisten alukset luvata. Vuonna 3000. Vuonna 3000. Vuonna 3000, kun pöhisi ja totta mukalaisten alukset luvata. Sinä vuonna mulla on taas normaali päivä, kun saan korvaani näitä riimejä, smoothia niin viileitä. Et väitän, et niillä voi korvata jäitä ja sorvata teidän päitä ja voittajaa paikan päällä.